Hei, me olemme Annukka ja Tommi Suonpää, Harjavallan helluntaiseurakunnan pastoripariskunta. Tässä videossa pohdimme kristinuskon keskeistä teemaa, Jeesus, kuoleman voittaja. Jeesus ei tullut täyttämään toiveitamme. Hän tuli jotain paljon suurempaa ja parempaa varten. Jeesus tuli täyttämään toivomme. Siinä on pääsiäisen sanoma, sen ydin. Jeesus kutsuu meidät iankaikkiseen toivoon, joka vakuuttaa, että Jumala todellakin rakastaa meitä niin paljon, että hän lähetti poikansa Jeesuksen pelastamaan meidät. Koen sanoa sinulle, joka olet pettynyt Jumalaan, joka ei ole täyttänyt sinun toiveitasi. Löydä hänet toivosi täyttäjänä. Sen jälkeen saat nähdä todellakin tarpeittesi täyttyvän. Tällä videolla vastaamme seuraaviin kolmeen kysymykseen. Miksi Jeesus kuoli ristillä? Onko Jeesus noussut ylös kuolleista? Ja mitä ylösnousemusvoima vaikuttaa tänään? Ensimmäiseksi pohdimme, miksi Jeesus kuoli ristillä. Luetaan Raamatusta, mitä Johannes sanoi Jeesuksesta, kun Jeesus oli juuri aloittamassa julkisen toimintansa, ja Jeesus tuli Johanneksen luokse. Johanneksen evankeliumi luku 1 ja kestä 29. Katso, Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnin. Ottaa pois maailman synnin. Ei peitä, vaan ottaa pois. Vain Jeesuksen veri voi pestä syntimme pois ja parantaa meidät. Sen tähden tarvitsemme ristiä, tarvitsemme Jeesusta. Ja siksi ristin juurella on paras paikka. Haluan nyt lukea täältä Pietarin ensimmäisestä kirjeestä, sen toisesta luvusta jakeen 24. Kristus itse kantoi meidän syntimme ruumiissaan ristin puulle, että me synneille kuolleina eläisimme vanhuskaudelle. Hänen haavojensa kautta teidät on parannettu. Kristus tarkoittaa voideltua. Ja hän halusi vanhuskauttaa meidät, eli julistaa syyttömiksi. Jeesus kuoli syntiemme tähden, jotta meidän ei tarvitsisi kärsiä ansaitsemaamme rangaistusta. Tätä sanotaan sijaiskärsimykseksi. Niin, mutta kyllä minä vastaan itse teoistani. Tämä on ansa, johon olet joutunut. Sinäkin tarvitsisit kipeästi juuri armoa, jota olet halveksinut. Vain Jeesus voi antaa elämällemme tarkoituksen. Älä sinäkään tyydy tyhjään elämään. Erkki Lemisen sanoittamassa ja Jukka Salmisen säveltämässä laulussa sanotaan näin. Ristin luona kiusatulla, langenneella vaivatulla, paras paikka on, paras paikka on. Siksi älä koskaan lähde, älä minkään synnin tähden, ristin luota pois. Ristin luona ainoastaan isä armahtavi lastaan, rauhan julistaa, rauhan julistaa. Ristin juurella on mahtavaa olla. Ei ainoastaan siksi, että ristillä Jeesus sovitti syntimme, vaan siksi, että siellä tapaamme Jeesuksen ja opimme tuntemaan hänen sydämensä.
Ristin juurelle tulemme heikkoina, mutta lähdemme voimaantuneina. Tulemme taakoitettuna, mutta lähdemme vapaina. Ristin juurella voimme löytää kaiken sen, mitä olemme etsineet. Matteuksen evankeliumissa sen luvun 19 jakeen 26 ja siellä lopussa sanotaan, Jumalalle on kaikki mahdollista. Sana kaikki jää usein Raamattua lukiessa helposti huomiotta. Kuitenkin se on hyvin tärkeä sana. Hyvin tärkeä sana. Muista. Hyvin tärkeä sana. Kaikki merkitsee, ettei mitään jää sen ulkopuolelle. Kaikki käsittää kirjaimellisesti kaiken. Sinullakin on toivoa, koska Jumalalle on kaikki mahdollista. Kaikki sana on käytetty Raamatussa monta kertaa. On laskettu, että eräässä englanninkielisessä Raamatun käännöksessä sana löytyi 5675 kertaa. David antaa kiitoksensa Herralle monista asioista ja ylistää Herraa psalmissa 103. Siellä jakeessa 3 hän sanoo, hän, joka antaa kaikki sinun syntisi anteeksi ja parantaa kaikki sinun sairautesi. Kaikki, mitä Jumala haluaa antaa tai tehdä meille, saadaan Jeesuksen veren ja uskomme kautta. On tärkeää uskoa siihen, mitä Jumala sanoo, eikä siihen, miltä meistä tuntuu tai mitä muut ihmiset sanovat. Johanneksen evankeliumissa sen luvussa 1 jakeessa 12 sanotaan, mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan. Hän antoi oikeuden tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimeensä. Voit tällä hetkellä tehdä päätöksen pyytää syntejäsi anteeksi ja Jeesusta elämäsi Herraksi. Käytämme siitä usein sanaa uskoon tuleminen. Se perustuu armoon. Eli siihen, että Jeesus sovitti ristinpuulla kuollessaan kaikki syntisi ja vastaanottamalla hänet elämääsi Herraksi, vastaanotat elämän hänessä maan päällä ja iankaikkisuudessa taivaassa. Älä ihmettele sitä, että koet keveää oloa ja rauhaa. Olet juuri siirtynyt pimeyden valtakunnasta rakkaan pojan valtakuntaan. Kunnia Herralle. Toiseksi pohditaan, onko Jeesus noussut ylös kuolleista. Kiinalainen kristitty julistaja ja kirjailija Huotsman Nii, joka eli elämänsä viimeiset 20 vuotta vankilassa uskonsa tähden, havainnollistaa kirjassaan sielun piilevä voima ylösnousemusta seuraavalla tilanteella. Oli kerran mies, joka ei uskonut ylösnousemukseen. Hän oli hyvin tärkeä henkilö ateistipiireissä. Kun hän kuoli, hänen hautakivessään oli kirjoitus, murtumaton hauta. Hauta oli rakennettu marmorista, mutta eräänä päivänä tämä valtava marmorisarkofagi oli kappaleina. Tammen terho oli sattumalta pudonnut kivien rakoon rakennustyön aikana. Se kasvoi vähitellen suureksi tammeksi ja rikkoi lopulta hautakiven. Puussa on elämä ja siksi se voi repiä auki kuoleman paikan. Elämä yksin voi voittaa kuoleman. Tämä on uudesti syntyminen. Tämä on ylösnousemus. Ylösnousemus on uskon ydintä ja se erottaa kristinuskon radikaalisti muista uskonnoista. Ja luen nyt ensimmäisestä korintolaiskirjeestä sen luvusta 15, jakeet 3 ja 4. Ennen kaikkea annoin teille tiedoksi sen,
minkä myös itse olin saanut. Kristus kuoli meidän syntiemme tähden kirjoitusten mukaan. Hänet haudattiin ja hänet herätettiin kolmantena päivänä kirjoitusten mukaan. Oppineena juutalaisena Paavali esitti järkeen vetoavia todisteita ylösnousemususkonsa perusteluiksi. Paavali aloitti todistuksensa viittaamalla pyhiin kirjoituksiin. Hänet herätettiin kolmantena päivänä kirjoitusten mukaan. Kuolleista herättäminen kolmantena päivänä esiintyy esikuvallisesti sekä profeetta Hosean että Joonan kirjoissa. Hosea 6 jae 2 sanotaan, hän virvoittaa meidät eloon kahden päivän kuluttua. Kolmantena päivänä hän meidät herättää ja me saamme elää hänen edessään. Ja Joona luku 2 jakeet 1 ja 2. Mutta Herra käski suuren kalan nielaista Joonan, ja Joona oli kalan vatsassa 3 päivää ja 3 yötä. Joona rukoili Herraa Jumalaansa kalan vatsassa. Vanhan testamentin odotettu Messias oli synnin ja kuoleman voittaja. Tämä näkyy esimerkiksi Jesajan ennustuksessa. Jesajan kirjassa luvussa 53 jakeessa 10 on kirjoitettu: Herra näki hyväksi ruhjoa häntä, lyödä häntä kärsimyksellä. Jos sinä asetat hänen sielunsa vikauhriksi, hän saa nähdä jälkeläisiä ja elää kauan, ja Herran tahto toteutuu hänen kauttaan. Kirjoitusten lisäksi Jeesusten aikalaisten muistissa oli, että hän oli sanonut, Matteus 26 ja 61, hajottavansa temppelin ja rakentavansa sen 3 päivässä, viitaten omaan ruumiiseensa. Lisäksi Paavali esitteli Jeesuksen ylösnousemuksen puolesta todistukset, jotka hänen ajassaan olivat kiistattomia, sillä suuri joukko ihmisiä pystyi todistamaan nähneensä ylösnouseen Jeesuksen. He olivat edelleen elossa. Paavali ilmoitti Jeesuksen ilmestyneen Keefaalle ja sitten 12 opetuslapselle. Pietarin lisäksi koko apostolien joukko oli Kristuksen ylösnousemuksen todistajia. Evankeliumit kertovat useista tapauksista, joissa Jeesus ilmestyi opetuslapsilleen ylösnousemuksen jälkeen, ei vaan henkenä, vaan ruumiillisesti. Jeesus näytti heille käsiään ja jalkojaan, käski opetuslasten koskettaa häntä ja jopa söi kalaa näiden silmien edessä. Apostoleista tuli ylösnousemuksen Jeesuksen todistajia, joille mikään uhri ei ollut liian suuri, kun he lähtivät viemään ylösnousemuksen sanomaa kaikkialle maailmaan. Koen sanoa sinulle, joka mietit lähetyskutsusi toteutumista. Hyvin pian tärkeitä palasia menee paikoilleen. Ole rohkea, kun on aika toimia. Herramme on kanssasi johdattaen kaikessa. Ylösnousemus ei ole vain maailman lopputapahtumiin liittyvä episodi, vaan osa jumalallista kokonaissuunnitelmaa, joka koskettaa koko luomakuntaa ja antaa meidän kristittyjen elämään riemullisen ulottuvuuden. Katoavaisuuden alla itää katoamattomuuden siemen. Kolmanneksi pohditaan, mitä ylösnousemusvoima vaikuttaa tänään. Filippiläiskirje luku 3 jae 10. Haluan tuntea Kristuksen ja hänen ylösnousemuksensa voiman ja hänen kärsimystensä osallisuuden ja tulla hänen kaltaisekseen
samaistumalla hänen kuolemaansa, Paavali kirjoittaa. Paavali kirjoitti näin. Kun uskomme Jeesukseen, tulemme yhdeksi hänen kanssaan. Tulemme silloin myös osallisiksi samasta voimasta, joka herätti hänet kuolleista. Ja se auttaa meitä elämään uutta elämää. Ensin täytyy kuitenkin kuolla synnille. Samoin kuin ylösnousemus antaa meille voimaa elää Jeesukselle, hänen ristin naulitsemisensa merkitsee vanhan, turmeltuneen minämme kuolemaa, luontomme kuolemaa. Vain ylösnousemusvoiman avulla voimme onnistua Jumalan tahdon toteuttamisessa. Evankelinen pappi Ulrich Schmidt on sanonut, loppujen lopuksi Kristus ei ole noussut kuolleista siksi, että ihmettelisimme hänen tyhjää hautaansa, vaan voidakseen tehdä kaiken uudeksi ajattelumme, toivomme ja toimintamme. Hollantilainen kristitty kirjailija ja julistaja, joka joutui Ravensbrückin keskitysleirille piilotettuaan kotonaan juutalaisia, Corrie ten Boom, kertoo tilanteesta, jossa hän piti puhetta 12-15-vuotiaille pojille. Hän kertoi, että kerran Napoleon puhui nuorille sotilaille näin. Herrat, kun seuraatte Napoleonia, voin vakuuttaa, että teille tulee monesti nälkä, eikä teillä ole mitään syötävää. Ja kun tulee huono ilma, ei päänne päällä ole kattoa suojananne. Teitä odottaa vain hiki ja veri valitsemallanne tiellä. Mutta yhden voin sanoa teille, kun seuraatte Napoleonia, seuraatte kenraalia, joka ei ole koskaan hävinnyt yhtään taistelua. Corrie kertoi pojille, että aivan samoin on asia niiden kohdalla, jotka lähtevät seuraamaan Jeesusta. Haluatteko lähteä seuraamaan kenraalia, joka ei ole koskaan hävinnyt, kysyi Corrie pojilta. Ja ihmeekseen sai kaikilta myöntävän vastauksen. Me kysymme tänään tätä samaa kysymystä sinulta. Yhteenvetona puheestamme. Jeesus kuoli ristillä sovittain syntimme. Hän nousi ylös kolmantena päivänä Raamatun ja historian kirjoitusten mukaan. Ja ylösnousemusvoima on luvattu Jeesuksen seuraajille. Päätämme tämän videon jo edellä viittaamamme Erkki Lemisen sanoittaman laulun toisen säkeistön sanoihin. Ristin luona pohja kestää, armo putoamasta estää, kauhun kuiluihin. Ristin luona lepo koittaa, toivo epätoivon voittaa, sydän puhdistuu. Ristin luona ainoastaan, synnin turmelusta vastaan, voitto saatu on. Ristin luona ainoastaan, isä armahtavi lastaan, rauhan julistaa, rauhan julistaa. Ristin luona kiusatulla, paras paikka on. Hiljennytään loppurukoukseen. Ja sinä, joka haluat alkaa lähteä seuraamaan Jeesusta ja varmistaa sen, että kerran sinua odottaa taivaan koti, kun täältä ajasta ikuisuus koittaa. Aivan niin kuin ne pojat, joille Corrie puhui, voit yhtyä rukoukseen, jolla aloitan tämän meidän loppurukoushetken. Ja sen jälkeen sitten jatkan rukoustani vielä. Kiitos Jeesus siitä, että tänään annat kaikki syntini anteeksi. Kiitos, että sinun veresi kautta saan omistaa armon. Kiitos Jeesus, että sinä otat minut omakseni ja sinä tulet minun elämäni Herraksi. Jeesuksen nimessä tätä pyydän. Kiitos Jeesus, että saan tänään siunata henkilöä, jonka kohdalla sinä parannat verisairauden
Kiitos Jeesus, että sinun ylösnousemusvoima, veresi voima on tänään tässä rukoushetkessämme. Ja sinä vapautat kahleista. Sinä annat uutta voimaa vaikeisiin ihmissuhdesolmuihin. Kiitos, että sinä annat anteeksi antamuksen voiman virrata. Kiitos Jeesus, että sinä annat iloa masentuneen mielen paikalle. Kiitos, että sinä annat toivoa toivottomiin ja erittäin vaikeisiin tilanteisiin. Kiitos Herra, että sinä pääsiäisen keskipiste, Jeesus Kristus, annat kaiken sen, mitä ystäväni juuri tällä hetkellä tarvitsee. Siunaa hänen elämäänsä nyt, aina ja iankaikkisesti. Jeesuksen nimessä tätä pyydän. Amen. Toivotan Jeesuksen siunaamaa pääsiäisen aikaa sinulle. Siunattua pääsiäisen aikaa ja hei.